Mä olen Anni Uusivirta ja tervetuloa tutustumaan Windows 8 uusiin sovelluksiin. Hei, esittele itsesi ja samalla, että mikä tää on tää sun sovellus, mitä sä oot tullut kertomaan. Joo, eli mä oon Mika. Mä valmistuin just vähän aikaa sitten kandiksi. Ja me ollaan nyt tekemässä semmoisella opiskelijaporukalla Windows 8 Storeen softaa. Ja ollaan nyt tehty Sudoku-sovellus. Ja ollaan aika ylpeitä siitä. Okei. No miksi te ootte just valinnut Windows 8? Me ollaan tosi luottavaisia, että nyt kun tää on ensimmäinen tämmönen iso Store desktop-maailmaan, me uskotaan, että siinä on todella paljon potentiaalia ja me halutaan olla siinä heti alusta asti mukana. Millainen sovelluskehitysprosessi teillä on ollut? Se vähän on riippunut softasta, mutta nimenomaan tämän Sudokun kohdalla niin se itse pelirunko niin tehtiin ihan yhdessä yössä suurin piirtein kasaan, mutta sitten sen jälkeen kaikennäköistä fiilailua, niin siihen käyttiin sitten vähän enemmän aikaa, että siihen meni sitten useita päiviä vielä sen jälkeen. Ja, mitä sitten viilailuun niin liittyy, niin on just se, että miten me saatiin tehtyä mahdollisimman hyviä putsleja sillä eri vaikeusasteilta ihan niin helposta tosi vaikeisiin. Ja sitten myös niin UI-puolella, että haluttiin saada tosi näyttävä ja elegantti ja simppeli soft. Millaisille markkinoille tämä on suunnattu ja kohderyhmä? Me uskotaan, että tämä meidän sovellus pystyy tai on suosittu ihan kaiken näköisissä kohderyhmissä ja Sudokuhan on tosi suosittu maailmalla. Meillä ei siinä mielessä ole huolia, että tästä, jos me tehdään vaan hommamme jatkossakin hyvin ja osataan kehittää tätä tuotetta vieläkin eteenpäin, niin me ollaan kyllä tosi luottavaisia, että tästä voi tulla tosikin suosittu sovellus. Käyttäjäkokemus ja sovelluksen laatu on todella tärkeää Windows 8. Onko se tärkeää teille? No totta kai se on tärkeää myös meille. Ja me yleensä ollaan tykätty tehdä sillä tosi eleganttia ja sillä simplististä softaa. Ja sitten siinä yleensä käy sillä tavalla, että kun tehdään softaa sillä tavalla, niin sitten se tavallaan se käyttöflow tulee ihmisille aika luonnostaan, että ihmiset oppii käyttämään sitä. Ja sitten me ollaan otettu tavallaan tästä Windows 8 maailmasta tosi suoraan semmoisia niinku suunnittelupalikoita, miten softaa pitäisi tehdä Windows 8 maailmassa, jotta ihmiset on sitten vielä enemmän kotonaan. Tavallaan sitten kun ne päätyy meidänkin sovellukseen, että jos ne on nähnyt sen jossain toisessa sovelluksessa sen saman käyttöflown, niin ne tietää heti mistä on kysymys. Kyllä me niin kuin tavallaan uskotaan, että tämä näkemys, miten Windows 8 maailmassa tehdään softaa, toimii hyvin ja tykätään käyttää sitä. Okei, no mä haluan ehdottomasti koittaa. Mä oon ennenkin pelannut Sudokuun, niin katsotaan toimiiko se. Kokeillaan ihmeessä. Ja tässä meillä on nyt sitten tämä aloitusruutu, mistä pääsee valitsemaan ihan normaalisti Windows 8 tyyliin vaikeusasteen. Ja jos otetaan tosta vaikka easy, niin tässä ei ole itse asiassa mitään kovin erikoista. Eli sä voit valita tuolta ruudun ja sitten sen jälkeen pistää siihen jonkun numeron. Ja sitten jos sä pistät siihen väärän numeron, joka siihen ei selkeästi voi käydä, niin sitten toi sovellus vielä osaa itse siitä sulle valittaa. Ja sitten tosiaan, jos sä ole harrastelija, joka niin kuin oikeasti tykkää ratkoa sudokuja ihan tosissaan, niin saattaa olla, että sä haluat vielä jotain lisäominaisuuksia. Niin jos sä avaat tämän putslen ja täältä slaidaat alhaalta auki tämän valikon, niin täältä voi pistää esimerkiksi notesit päälle, mikä tarkoittaa sitä, että jos sä haluat ratkaista sudokuja sillä lailla, että sä et vielä tiedä, mikä tähän ruutuun voisi tulla, mutta ainakin, tai mikä siihen oikeasti tulee, mutta siihen ainakin voisi tulla 9, niin sitten voit pistää sen tuohon ylös ja sitten myöhemmin palata siihen. Jees, ja sitten olisi vuorossa meidän tammipeli. Pistetään tuosta käyntiin. Eli tässä pääsee valitsemaan itselleen vastustajaa. Voi ottaa joko ihmisvastustajan tai sitten valita kolmesta eri vaikeustasoisesta tietokoneen vastustajasta. Tuosta voidaan pistää uusi peli käyntiin. Mä otin nyt helpon vastustajan. Sitten voidaan vaan lähteä pelaamaan ihan normaalisti. Ja tietokone sieltä aika nopeasti vastailee sun siirtoihin. Ja se on ihan tämmöinen miellyttävän tasoinen vastustaja. Eli jos on yhtään harrastanut tammen pelaamista, niin pitäisi ihan täysin lätkimällä voittaa toi easy-taso. Tai sitten jos ei ole, niin sitten hieman ehkä joutuu jossain välissä vähän miettimään. Mutta jos vielä silloinkaan ei meinaa pärjätä, niin voi ihan huvin vuoksi pistää sitten hardibotin pelaamaan easybottia vastaan, että näkee sitten viimeistäänkin, että miten se sitten voitetaan. Ja lisää suomalaisia sovelluksia Windows-kaupasta. Moikka!